Vuorossa on ryhmä numero 3, a third group, or group number 3 actually, terrierit, terriers. Ryhmä 3 sisältää kaikki terrierit ja terrieriryhmässä myöskin kaikki koirat ovat alkujaan olleet metsästyskoiria. Tämä koira, joka tässä on, voisin sanoa erikoisuutena, on ainut rotu maailmassa, joka on saanut nimensä fiktiivisen hahmon mukaan, eli Sir Walter Scottin kirjasta Herra Dandy Dinmont, eli Dandy Dinmontin terrieri. Terrieriryhmän arvostelu on yksi niitä vaikeimpia, koska siinä on niin monen tyyppisiä, monen kokoisia, matalaraajaisia, korkearaajaisia, erilaisen karvan omaavia koiria. Kaikilla niillä on kuitenkin käyttötarkoitus ja kaikilla kuuluu olla hyvä temperamentti. Ja meillä on kunnia kutsua arvostelemaan ryhmää 3 suomalainen tuomari Kimmo Mustonen. Tervetuloa! Airedalin terrieri, Vehnä terrieri, Bedlingtonin terrieri, Manchesterin terrieri, Brasilian terrieri, sileäkarvainen kettuterrieri, Walesin terrieri, kääpiö bullterrieri, border terrieri, Parson Russellin terrieri, Cairn terrieri, valkoinen länsilaman terrieri, silkkiterrieri, Australian terrieri, Sealyham terrieri, Chesky terrier, Jack Russellin terrieri, Lakelandin terrieri, Skotlannin terrieri, Norwichin terrieri, Norfolkin terrieri, Glen of Imalin terrieri, Dandy Dinmontin terrieri, Englannin kääpiöterrieri, Skyn terrieri, Yorkshiren terrieri ja siihen loppui. Bedlingtonin terrieri jatkoon. Ja Walesin terrieri, border terrieri, Cairn terrieri, Australian terrieri, Skotlannin terrieri, Norwichin terrieri ja Dandy Dinmontin terrieri. Ja muille kiitos. Aplodein näkemiin. Ja ensimmäisenä arvosteltavaksi siirtyy Bedlingtonin terrieri. Väitetään, että sen sukulinjat voidaan jäljittää kauemmas menneisyyteen kuin minkään muun terrierirodun. Se on sitkeä pieni koira, jonka lammasta muistuttavan ulkomuodon ei saa antaa hämätä. Se on läpikotaisin terrieri. Alkuperäinen tehtävä oli pyydystää kaniineja,
kanineja perheensä ruuaksi ja sitä voidaan yhä käyttää metsästyskoirana. Ja sitten Walesin terrieri. Walesin terrieri on taustaltaan todellinen työkoira ja sen vuoksi ehkä hieman vähemmän riehakas kuin muut tämän ryhmän edustajat koirista. Monien sukulaisrotujensa tavoin sitä käytettiin alun perin ketun, mäyrän ja jopa saukon metsästykseen. Luonteeltaan Walesin terrieri on tottelevainen ja helposti hallittava. Se on iloinen ja tulinen, leikkisä ja peloton. Ja sitten vuorossa on Iso-Britanniasta kotoisin oleva Border Terrieri, joka on ensisijaisesti rohkea metsästyskoira. Se kehitettiin alun perin luolametsästykseen, mutta se kykenee myös seuraamaan ratsukkoa ja näihin tehtäviin se kykenee edelleen. Border Terrierin pää muistuttaa saukon päätä ja juuri päänsä vuoksi se erottuu muista terriereistä. Luonteeltaan hyvin iloinen ja vilkas, kuten useimmat terrierit. Ja sitten on vuorossa Cairn terrieri. Cairn terrieri on Iso-Britanniasta kotoisin oleva ketterä, valpas, sievistelemättömältä ja luonnolliselta vaikuttava terrieri. Tämän runsaskarvaisen rodun turkki on säänkestävä. Alun perin sitä käytettiin metsästyksessä louhikossa ja luolissa, joissa koiran tehtävänä oli ajaa pieniä villieläimiä ulos piiloistaan metsästäjän näkösälle. Luonteeltaan se on rohkea, avoin, iloinen ja ystävällinen. Siis loistava seurakoira. Suurin osa terriereistä on kehitetty Iso-Britanniassa, mutta Australian terrieri, se on yksi harvoista, joka siis tosiaan Iso-Britannian ulkopuolelta tulee. Sen voidaan myös aivan oikeutetusti sanoa olevan ensimmäinen Australiassa kehitetty rotu ylipäänsä. Yksi pienimmistä työterriereistä, kehitetty ihmisen avuksi ja kumppaniksi ankarina aikoina ja vaikeissa maastoissa. Ja sitten Skotlannin terrieri. Tämä matalaraajainen Iso-Britannian ylämaalta kotoisin oleva terrieri tunnetaan yleisesti jäyhän skotlantilaisen perikuvana. Se on vanha rotu ja alkuperältään jalostettu pitämään mäyrien, kettujen, rottien ja muiden haittaeläinten kasvavaa määrää kurissa. Perheelleen ja ystävilleen se on iloinen ja ystävällinen, mutta pienimmästäkin syystä se valpastuu ja on valmiina vartioimaan ja puolustamaan kotiaan. Sitten pieni Norwichin terrieri. Alkuperä Iso-Britannia luonnollisesti. Sillä on yhteinen historia Norfolkin terrierin kanssa aina vuoteen 1964 asti, jolloin rodun sisällä esiintyneet kaksi tyyppiä, pystykorvainen ja luppakorvainen, erotettiin virallisesti omiksi roduikseen. Ne olivat alueen maatilojen koiria, joita käytettiin niin ketun ja mäyrän kuin rottienkin pyydystämiseen. Ja sitten Dandy Diamondin terrieri. Se on Skotlannista oleva ikivanha rotu. Kiertelevät mustalaiset käyttivät sitä pikkuriistan metsästykseen, mutta nykyään se on seurakoira. Rodulla on tunnusomainen ulkomuoto, pää, jossa on kaunis silkkimäinen karvapeite. Sillä on myös suuret älykkäät silmät. Ja sitten on aika paljastaa sijoitukset. Neljänneksi sijoittuu tässä ryhmässä koira numero 2366, Cairn terrieriin. Nimeltään Sanderfield Shiny Runner ja omistajana Ulla-Riitta Kotka. Ja
kolmanneksi koira numero 2209, Skotlannin terrieri, Scottish Terrier. Filicite Brass Celebration. Omistaja Valentina Popova. Congratulations. Toiseksi tässä ryhmässä sijoittuu koira numero 2741 eli Walesin terrieri. High Voltages Firebird Indian ja sen omistaa Maire Gripenwald. Ja Best in Shown lähetetään koira numero 2467, Bedlingtonin terrieri. Bedlington Terrier. Let's show Metti Surprise at Clare. Ja omistaja on Elena Byktar.